Joo, terve. Minun nimeni on MacPC. Olen YouTube-videoiden tekijä uusi täällä kanavalla. Aion tehdä Let's Play-videoita ensin Terrariasta, Minecraftista, jos on mahdollista, Team Fortress 2, Red Factionista ja muista peleistä. Odotatte varmaan jotakin hyvää minulta. Jotenkin todella eeppistä Let's Play-videoita. No, kyllä tässä voi ilmestyä muitakin YouTuben videoiden tekijöitä. Mutta ihan vaan, tää on taas nykyistä temppuilua tietokoneen kanssa. Eli jos minulle tulee videoita, niin lupaatteko sen, että katsotte niitä ihan sama, jos dislikeatte tai laikkaatte tai ilmoitatte sopimattomiksi. Ihan sama, kunhan vaan katsot niitä. MacPC kuittaa.